Hmm. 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 Huh? Hmm. Hmm. Kuis menee? Meitsi hoitaa homman. Se oli lähellä. Rainbow Dash, mitä sinä täällä teet? Himin sisään, kun sä et huomannut. Ihmettelin, mitä älypäijättöjä olit tekemässä. Se on tiedettä eikä mitään älypääjuttuja. Tiedätte, älylyä sama asia. Kuitenkin, mitä sä teet? Olen lisäämässä viimeistä ainesosaa taikajuomaa, jota olen valmistellut siitä asti, kun olin taikaleikki-koulussa. Mutta joku pitää jatkuvasti keskittymiseni. Oh, sorry. Kiitos, nyt kun vain pysyt paikallasi. En odottanut ihan tällaista. Oletko kunnossa? Toi oli mahtavaa! No, kiva tietää, että et loukkaantunut tai mitään. Mitä tässä putkilassa oikein on? Varovasti, se saattaa olla vaarallista. Minä miten? Muuttuuko se juomaan hirviöksi? Ei. Tekeekö se näkymättömäksi? Ei. Vai muuttaako se zombiksi? Zombi lasketaan hirviöksi, joten ei. Onko se lemmenjuoma? Ei mikään noista. No miksi se sitten on vaarallista? No kun... En oikeastaan tiedä mitä se on. Mut sä sekoitit sen. Niin tein. Tiedä mitä se on, niin mistä me tiedetään, että se on vaarallista? En minä tiedäkään. Mut se on sun tekemä älypää aivoihin sattuu. Kuuntele Rainbow Dash, se että se on minun tekemäni ei vielä tee sitä turvallista. Teoriassa tämän taikajuoman pitäisi olla taitojen parantaja. Ai mikä? Taitojen parantaja. Sen pitäisi parantaa ponin luontaisia kykyjä ja ominaisuuksia. Esimerkiksi, jos minä juon sen, se tekee taikuudestani erittäin voimakasta. Jos Applejack joisi sen, hänen fyysiset ominaisuutensa, samoin kuin hänen ompun potkimisensa, nousisivat uusiin korkeuksiin. Jos Rarity joisi sen, hänestä tulisi inspiroituneempi ja mielikuvituksellisempi kankaiden kanssa. Fluttershylle taas vuorostaan. Pinkie Pie sen sijaan. Heitä
minä? Mitä minulle kävisi? Teoriassa luontainen ketteryytesi kasvaisi, samoin kuin lihaskuntosi ja visuaalinen hahmottamiskykysi. Niin, ja pystyisit varmaan lentämään todella nopeasti. Niin, Pinkipaista tulisi varmaankin sekopäinen pilettäjäponi. Mutta toisaalta sitähän Pinki on jo. Toimisiko se hänen lainkaan? Entä ehkä se tekisi hänestä vieläkin hullumman ponin? Voiko Pinkistä hullummaksi enää tullakaan? Tämän pitää kirjoittaa ylös. Rainbow Dash! Mitä Celestian nimessä menit oikein tekemään? En voi uskoa, että juuri joit sen kaikki. Mitä oikein ajattelit? Olisihan minun pitänyt tietää, että menet juomaan sen. Nyt minun on aloitettava taas alusta. Hyvänen aika, minun on merkittävä ylös juoman vaikutukset. Ei musta tunnu mitenkään erilaiselta. Hei, mitä sä oikein aiot? Päästä mut menemään! Minun täytyy seurata jokaista juomanvaihetta. Sivuvaikutukset voivat olla hirveitä. Tämän siitä saa, kun ei ajattele mitä. Mutta mun pitää tietää, onko sillä mehalla mitään vaikutusta. Mun pitää päästä lentämään! No pääsekö nyt lentämään? No, lukemat näyttävät olevan kunnossa, joten ei kai siinä mitään. Kyllä pääset, mutta varovasti. En vieläkään tiedä, miten se... vaikuttaa. Mitä kummaa? Miten mä tänne ylös päädyin? Upeeta! Voi ei, tästä ei hyvää seuraa. Ui!
Mähän voi tehdä ihan mitä vaan. Sonic Rainbowkin lähtee ihan helposti. Tai ehkä jopa Double Rainbow. Nyt lähtee. Oh, wow! Rainbow Dash! Rainbow Dash, sinun on hidastettava! Yksikään poni ei ole lentänyt noin lujaa aiemmin. Sivuvaikutukset voivat olla katastrofaalisia. Rainbow Dash! Rainbow Dash! Rainbow Dash! Rainbow Dash? Rainbow. Rainbow. Minne hän meni? Missä mä oon? Tonsvillen kaupunki. On hyökkäysuhan alla. Ihmettelitkö kuinka osaan puhua? Hei sinä siellä! Taidatko käydä pientä läksytystä vai mitä? Näin on. Pipa! Ai joo. Sitten menoksi.
Ei askeltakaan! Tuo ei ollut yhtään hauskaa! Ei, odota Antarun! Osaat puhua? Ja sä luovutat? Ja pyydä sitä anteeksi. Paulani ei enää koskaan sen noin. No nyt on parempi. Sä oot selkeästi oppinut läksys. Painohan muualle siitä. Nyt se pääsee karkuun. Odottakaa, ei! Se on poni! Se katkaa millainen taska sillä on. Jipii! Sillä on siivetkin! Näittekö miten se tappeli äsken? Hui! Ei, lopettakaa! Saa puhua? Jee! Oma lemmikkiponi! Ei mitään kiirettä, että annetaan sille vähän etumatkaa. Hei hei. Luuletko olisi nopeampi, häh? Kisataanko? Voinko ristiä sinut Antoinetteksi? Mitä tää oikein on? Miksi mä en voi lentää? Minun täytyy seurata jokaista juomanvaihetta. Sivuvaikutukset vaikuttelevat. Tämän siitä saa, kun ei ajattele mitä tekee. Voi, että vaikutus kai loppu. Auttakaa! Rainbow Dash! Pinkikö siellä? Rainbow Dash! Pinki, missä sä oot? Täällä! Missä? Tässä senkin, Hassu. Tulehan sieltä. Mihin se katosi? Ei sitä näy missään. Antoinette on kadonnut. Tässä se oli äsken. Hitto, se taisi päästä karkuun. Älä huoli, Pipa. Kyllä me sille poni löydämme. Ei sellaista, joka sen. Tai puhua. Hei, osaan minäkin puhua. Et sinä ole poni!
Joo, Spike. Hyvä prinsessa Celestia. Tänään opin pitämään kavion irti tavaroista, jotka eivät ole minun. Ystäväni saavat kärsiä, kun ei näytä tekojeni seurauksia. Ja sitä en todellakaan halunnut. Ahneksissani joudun aika pahan pulaan. Ilman ystäväni Pinkie Pieta, joka... mitä se oikein tee? No, sen jälkeen kun katosit, Twaili sekoitti uuden taikajuoman ja laittoi minut juomaan sen. Maistui ihan hevosenmarjoilta. En tiedä mitä se oli, mutta kun join sen, pystyin näkemään ajan ja avaruuden kankaan läpi. Mikä muuten sekin maistui hevosenmarjoilta. Pinkie Pie auttoi. Ilman häntä en olisi mitenkään päässyt takaisin Ponyvillään. Tästä lähtien muistan aina kysyä ennen kuin koske johonkin, joka ei ole minun. Ai, eikö sellaista saa ottaa, mikä ei ole oma? Mitä minun tälle sitten pitäisi tehdä?